sä Jare homo? En. Ehkä. Jare, onks varma? No vittu ole. Mikä on sun lempiväri? Mikä? Mikä on sun lempiväri? Lempiharrastus vai? Joku väri! Mä en muista. Mulla on dementia. Mä en muista. Hei rakas. Karjava takas. Nuha lähtee nussimaan. On kysymyksiä, että oot sä nussinut tänään paljon. Vittu olen ihan vitusti. No, kenen Ketä sä kanssa? oot nussinut? Oma vasen kättä, eikö siis oikein? Mulla ei oo pikkupikkali. Mulla on vitun iso. Mitä vittua? Vitu ammoniakkipommi. Oh. Mä laitoin Pistä vaan. Joo, mä laitoin yhden oman kuvan tänne. No hyi vittu! Oh. En mä 8 kilometrin päästä. Haluatko munaa sille mettävän? Vittu leekeripornoa vittu. Tässähän on ilta... Se on hyi vittu. No, Mulla on hengitysvaikeuksia vaan.